kanssa olis Ninjasees täällä Survival Gamesin parissa. Ipe tulee deskiin ja mä oon siis pelannut tätä jonkin verran. Mulla on toi Beastmaster. Siihen on kerännyt gemejä ja niin. Tässä alussa ei nyt oo mitään. Niitä niin. Ottakaa kommentteihin mitä haluaisitte nähdä, esim. Jotain modipakettia. Esim. Pixelmon, Exit, ylemmäs. Semmosia modeja tai erilaisia minipelejä, vaikka täällä Mineplexissä ja niin. Jotain semmoista pelattavaa. Spawn killer. Ei se muuta. Uutta metsästä. Toppaa tekää sitä nuubia. Mä nuubia. Ei mulla kyllä hyvää kamakaa. Ja aika turhaa. Ei oo niinku hyvä killi. Jos tämmösen tappaa, kenellä on vaan joku nahkatsestneet. Jotain sinne päin. Mä vihaan just tämmösiä nuubeja. Siis heti kun ne saa jonkun miakan tai jotain millä voi tappaa, ne heti alkaa niinku leikkiä sillä. Ihan niinku siellä spawnilla saakka. Nyt kyllä ärsyttää. Jes, me päästiin sitä pakoon. Aika lailla. Ei kyllä. Sinne meni ne kamat sieltä. Mä vihaan tommosia tyyppejä. Jes. Vihdoinkin sitä mitä tarvii. Ei mitään turhaa kamaa. No sitä playeria vastaan ei mennä. No. Tuolla on jo. Silloin ase, koska se lähestyy nopea. Sillä on vähän hyväkin ase. Nyt kuole. Oh my god. Yes. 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 Oh my god. Hyvä, että me saatiin. Siis toi oli joko noobi tai sit sillä lagas. Siis ei tommosessa tilanteessa voi feilata. Siis toi taisi olla. Ei ollut 0 hittoa, kato vielä videolta. Jos mä en olisi saanut noita komboja, niin mä olisin kyllä ehkä kuollut. Oi herra jumala, onks nähtiin? No tietenkin. Teamers. Hahaha. Mitä järkeä? Nää vaan tulee tänne, ei ota yhtään huomioon mua. Noin tais olla aika puupäitä. Tai sokeita, en tiedä. Hack Princess, kiva nimi todella. Supli, tule tänne. Tuule tänne. Tuule tänne. Kyllä se taitaa tulla. Se tulee. Jos nyt mun kortit on oikeassa. Ei se tietenkään tule. Miksi mä otin screenshotin? Väärä nappula. Porkkanaa. Kaikenlaista ruokaa. Tuo on aika apusa. Taattia, no thanks. Vähän lakaa taas, jälleen kerran. Se on sitä peruslakia kun kuvaa.
Kuole. Kuole. Jes. Tos kyllä tolle vähän lagas tolle jätkällä tai kukaan liian on prinsess, en tiedä. Nainen tai mies, ihan sama. Just tajusin, että se supli on tuolla. Mietti vähän noita koordinaatista ja oli -200. On miinus, koska... Vai onko se niin? En ole varma. Kyllä se aina pitäis olla. Necro. Yeah, no thanks for you both. Don't like it. Apua. Mä vihaan Necromancer-kittiä, kun sille tulee tommonen, mikä toi on, tommonen skeletal, kun se tappaa jonkun. Saa sit skeleton. Ja kyllä kivaa, kun se povas mua tuolta. Melkein kuolin. Mulla on nyt semmonen kutina, että päästäis deathmatchiin. Hyvä juttu. Ei nää kamalla kyllä voiteta. Välttämättä, ellei on noobeja vastas. Noobeja. Sä et oo tosissas. Yleensä toi on niinku... Olisin halunnut Sharpnessin, mutta ei. Annappa se knockback. Se mua auttaa. Jos noi oikeesti niinku... Jos noi kuolee mulle, niin mä nauran. Ei kuole. Kuole. Yes, ei laga. Syö. Mä kuolen. Joo, mä kuolen. Jos mä kuolen, niin kyllä mä tän nuppaan. Tää oli sen verran hyvä matsi. Ei, freeze. Vielä sekin. Nyt odotetaan, että vähän regenaa. Nyt ollaan vähän noobeja. Juostaan pakkoon, mutta tuolla on Ironfullit. Ja nyt lagaa. Anteeksi, jos toi näkyy videolla. Mä kuolen. Joo. No, se oli tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä ja oikeastaan katsotaan tää loppuun vielä. Tai no, ei jaksa. No, niin. Se oli tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä ja tilata. Ja se olisi tältä erää. Moikka!